terve! Pitkästä aikaa video. Tällä kertaa täällä Riihimäellä päin, että ei muistaakseni nyt tää on täällä päin. Täältä päin tullutkaan video. No joo. Niin olin tossa kaverilla ja käytiin vähän ostoksilla. Tai kaveri kävi ostoksilla. Ja nyt lähdettiin ajaa kotiin päin. Ja näkee MM-pelin Suomi-Ranska. Epäilen, että 5-2 päättyy taas. No, Sveitsillähän se päättyi 5-3, mutta nyt on 5-2 luultavasti. Mä ainakin uskon niin. Että niin tulee käymään. Mitäs te? Kertokaa sinne alas nyt, mitäs te uskotte. Alas kommentilla, miten käy. No tää videohan julkaisuun varmaan tulee pelin jälkeen vastaan. Tähän aikana. Saa nähdä. Mutta kuitenkin. Joo. Täältä Riihimäeltä sitten ajellaan kotia päin ja niin poispäin. Mennään katsomaan MM-lätkää. Täältä Riihimäeltä näihin Riihimäen synkkiin tunneleisiin.